Moikka vaan kaikille. Mun nimi on Max Fredriksson ja tervetuloa Bytes TV-kanavalle. Tänään mä haluaisin esitellä teille Kyberfishingin Smart Fishing Rod -sensorista. Tää laite, mikä tää nyt sit on? Tää on käytännössä älykäs kalapäiväkirja, mikä tulee vapaan kiinni. Tää toimii tämmöisellä 9 grammaa painavalla pienellä laitteella ja kännykällä ladatulla Kyberfishing-sovelluksella. Elikkä tämän asentaminen ja yhdistäminen on todella simppeli juttu. Meet joko Google Play-kauppaan tai App Storeen. Haet sieltä Kyberfishing. Kas noin. Asennetaan se. Ehkä se on asennettu siitä, niin... Avataan se. Se kysyy, että sallitaanko laite. Sallitaan. Ja täältä valitaan kieli. Suomen kieli. Noin. Vaihtoehtoja löytyy. Sähköpostiosoite. Se on mulla täällä valmiina jo. Ja salasana. Sen mä olen jo kopioinut itselleni valmiiksi. Hyväksytään. Päivitäänkö tämä salasana automaattisesti, että haluatko vaihtaa, mutta en mä vielä halua vaihtaa. Jes, nyt se kysyy sitä laitetta. Me otetaan tää. Se saa hetken pyörätä siinä ja me otetaan tämä laite. Painetaan se päälle. Pohjassa hetki aikaa. Sinne tulee welcome-teksti. Ja näin. Täältä otti jo Smart Rod Sensor. Tähän mä voin nyt tallentaa vavankelan tai siiman ja kalastustyypin, minkä mä sit haluankaan virveliin jne. Tallentaa. Sit sen jälkeen käytä valittua Smart Rod Sensoria. Ja se ilmoittaa, että aloita kalastus. Aloitetaan kalastus. Yes. Nyt meillä on tässä niinku laite sillä tavalla kohdilla, että se on niinku paikantanut meidät. Meillä on se yhdistettynä tähän laitteeseen. Nyt mä pistän tän tuohon vapaan kiinni. Sen jälkeen, kun mun loppaa kala, mä painan ekaks kerran, että näyttö aukeaa. Ja toisen kerran, että catch. Kala napattu. Tänne tulee heti ilmoitus, että kirjoita kommentti, kalalaji, kalastusvälineet, uistin. Ja lataa vaikka valokuva tarvittaessa. Ottaa galleriasta tai kamerasta. Sallitaan noin kaikki tosta ja sitten uudestaan, niin nyt se ottaa sitten vaikka kuvan sinne ja käydään hyväksymässä se sieltä vielä ja sitten tallennetaan. Noin. Nyt meillä olisi saalis napattuna soimottanut, merkkaa tuollaisella vihreänä pallona, että mistä me ollaan se saatu, mihin kelloaikaan me ollaan saatu, millä välineistöillä. Ja kaiken. Siis mitä muuta voi enää oikeastaan tarvita. Millä kelillä se on saatu. Kaikki on nyt siellä tallennettu ja voi tarkastella jälkeenpäin. No. Sitten tää laitteen laitto tähän vapaan. Tää on erittäin simppeli. Eli tän mukana tosissaan tulee erikokoisia tämmösiä kumilenkkejä. Tässä on tämmöset pyöreät päät molemmin puolin. Niin me otetaan kuminauha tältä puolelta, kierretään se vava ympäri. No. Kas noin. Ja pistetään se tuohon toiseen lenkkiin. Se on nyt siinä toiselta puolelta kiinni, kuten huomaatte. Ja sama juttu täällä toiselle. Mä vien sen tuonne toiselle lenkille. Ja... Oi, kato. Noin pitää laitteesta itsessään kiinni. Tohon ja sitten tähän toiseen. Noin. Se on siinä. Ja ei muuta kuin kalastaa. Se ei ole siimantiellä, ei heittokalastuksessa, ikaamisessa, jerkkaamisessa, perhokalastuksessa. Se ei ole missään tiellä.
se painaa sen 9 grammaa tosissaan vaan, eli se ei vavasta tosissaankaan tunnu. Ja nyt kun sä kalastaisit ja sä kelaisit tätä, niin sit siinä on hieman, kun se kala nappaa, niin sen kun painaa tosta 2 kertaa, niin se laittaa sen puhelimen valmiiksi, että catch. Ja sit kun sulla on kala väsyttänyt tai saanut tai missä kohtaa vaan voit painaa tätä ja sen jälkeen tallentaa sen tonne valokuvalla tai ilma. Mutta tämän helpompaa kalapäiväkirjaa ei oikeasti enää ole. Tässä on pitkäkestoinen akku vielä, niin ei tarvitse koko ajan latailla. Ja jos tarvii, niin virtapankki avulla pystyy tätä lataamaan. Ja niin. Se on semmonen. Ei muuta kuin kalapäiväkirjaa pitämään vaan, joko itseksen tai kavereiden kanssa. No niin, sellainen oli Kyberlinkin Smart Rod Sensor. Jos teillä jäi sitten kysymyksiä, laittakaa mulle viestiä tai kommenttikenttää, niin mä vastaan kysymyksiin. Ja ehdottomasti tilatkaa kanava. Siellä tullaan kuitenkin käsittelemään kalareissuja ja kalastusreissulla on myös kysynnä laite mukana aina. Ja niin näette vähän miten mä pidän sitä, miten mä käytän sitä. Ja näin. Iso kiitos, että olette katsonut tämän videon ja mä toivotan kaikille mukavaa syksyä ja kireitä siimoja ja aivan mahtavaa hei. Kiitos kun katsoitte. Nähdään. Moi!